Terve. Tyyne tässä. Se on kevät. Kevät keikkuen tulevi. Mutta tiedättekö mitä? Nyt ollaan talviajassa. Se on se oikea aika. Se on se, missä ajassa ihmiset on elänyt, kuulkaa siis niin kauan kuin kellot on ollut tässä Suomen maassa. Ihan tosi hyvä vanha aika, minä tykkään siitä. Mutta ensi yönä niin laitetaan se kesäaika. Laittaa niin tunti eteenpäin sitä kelloa. Niin tämmönenkin ihminen, joka lähtee aamulla jumpalle. Minä lähden nimittäin joka aamu jumpalle niin viimeistään 6. Nyt kun minä lähden, niin on valosaa. Musta maanantaina, kun mä lähden jumpalle, niin se on pimeä. Juu, pimeäksi muuttuu. No, illallahan on nytkin valosaa, niin jonnekin 7 asti on valosaa. No nyt kun ne siirtää sitä kelloa, sitä valosaa sitä 8 asti. Ja nyt on maaliskuu. Ja yksi kirjoitti, kuulkaa, niin hän kirjoitti Iltalehden semmoisessa kolumnissa. Miten tämä on? Kirjoitti semmoisessa kolumnissa, että kun nyt jos siirrytään pysyvästi siihen talviaikaan, siis suomeksi sanottuna, että jos palataan siihen ihan normaaliin aikaan, mikä meillä on ollut kaikki vuosikymmenet ja sadat ja ties mitkä, niin että sitten menetetään ne ihanat valoisat heinäkuun yöt. Mä katsoin sitten kalenterista, että heinäkuun viimeinen päivä niin Helsingissä, niin aurinko laskee, niin oliko se 9:30, paljon se 10:30, no en tiedä. Mutta vaikka oltaisiin ihan missä maailman ajassa, niin kyllä on sitä valosaa riittää Suomen kesässä. Että sillekin ihmiselle voisin sanoa, että matkustele, käy vähän katsomassa maailmaa. Niin tiedätkö, tuolla Euroopassakin, tuolla kun mennään tuonne etelämässä, niin niillä on sysi pimeätä 7 illalla. Juu, ei ne nillitä, että voi kun meillä on tää valoisia heinäkuöitä. Ja siellä kaukomailla, kun mä olin, niin siellä kanssa tulee ne 6:30 pilkkopimeätä. Sitten ihmiset menee kotiin nukkumaan. Se on joku ihminen tuolla, se on Intsa. Hänellä ei varmaan mitään mielipide. Mutta minulla on vakava, vankka mielipide tästä kellojen siirtelystä, niin kuin meillä kaikilla tietysti on. Mutta että minä olen sitä mieltä, että pysytään siinä ihan siinä vanhassa hyvässä ajassa. Pidetään se. Se on oikein hyvä. Ei mitään tämmöisiä uusia keksintöjä ja höpsytyksiä. Joo. No, nyt kuulkaa kutsuu mummo jumppa tuolla, kun täytyy mennä mummo jumppa, ottaa hirveä hikikin tuli. No mutta muistakaa siirtää kelloja. Terve.